Hirvee. Juomatestissä täällä olisi synnin amatin apple. Oi miten raikas omenalimu he voikaan olla. No, katsotaan, onko se raikas. Kyllä sieltä semmonen vihreä omena tuoksahtaa. Kokeillaanpas maistaa. Tekipäs hypö. Kyllä täältä ihan selvän yminä maistaa. Tämäkö on hyvin tällainen kesäinen maku. Ei tämä ehkä sitä Hartwallin omenalimua voita, mutta ei tämä paha ole. Tuollainen aavistus kirpsakkuuttakin on mukana kivasti. No, kyllä minä voisin tälle arvosanaksi antaa 4/5. Oikein kiva kesäinen maku. Noin, olkaahan ihmisiksi. Se on moro.